Nyt päästään kuukausi sitten esitettyyn kysymykseen. Joku seko vaan kysyy, voitko nähdä ristiriidan tai kuvitella edes sellaisen olemassaolon? Voitko nähdä A:n, joka ei ole A, tai kuvitella sellaisen? Ovatko logiikan kolme lakia jotain, jotka ovat kirjoitettu tähän maailmaan, vain kielellisiä konventioita? Ja sitten mä kysyin tarkennusta, ai siis jotenkin niin, että jos A on yhtä suuri kuin B, mutta B ei olekaan sitten yhtä suuri kuin A. Tiedän kyllä, mitä tarkoitettiin, että tuossa esimerkissä ainakin jokin kolmesta logiikan perussäännöistä menee väärin. Mutta sun pitää kertoa hyvin tarkasti, mitä tarkoitat yhtälöisyysmerkillä tai yhtä suuri kuin fraasilla. Joukko-opissa Sokrates voi olla kuolevainen, mutta kaikki kuolevaiset eivät ole Sokratesin niin ja ne. Kysymyksellä lähinnä tarkoitin esimerkiksi sitä, että jos katsot ulos vaikka ikkunasta, voisitko periaatteessa edes nähdä ristiriina, mitä se edes tarkoittaisi. Ja sitten mä laitan niin, okei, okay, niin käytännössä yleisellä tasolla kaikista eri näkökulmista käsite ristiriita. Okei, okay. Ja lähdetään varmaan sitten yleisesti liikkeelle. Taas lasit pois niitä heijastuksia. Mä voin tykkää pitää tota näyttöä päällä ihan vaan, että mä näen niin kuin, että kaikki pyörii ja muuta, koska tuolla päälle tapana. Ja mennä jumiin ja sitten se on kiva, kun se on mennyt jumiin ja mä oon hepöttänyt joku 40 minuuttia. Ja mä sanoin, aah, tää meni jumiin ja tää ei näin rolla. No huppista keikkaa. Niin, eli yleisellä tasolla ristiriita. No tämmösiä ristiriitoja, mitä tulee, niin voi tulla esimerkiksi tieteessä vastaan jo. Varsinkin on tullut tämmöisiä, että hei, jotain ihme todella omituisia tilanteita, missä joku on ja ei ole. Tai ehkä enemmänkin semmoisia tilanteita, että kun me yritetään luonnollisella kielellä, pitää mennä aina niin kuin hyppää tieteetermistöön, eli tämä meidän kieli, eli kun monesti kun puhutaan luonnontieteistä, niin luonnontieteilijät puhuu sitten, yrittää erotella sitä, kun monesti tämmöisiä ilmiöitä käsitellään paljon mieluummin matematiikan tavoin. Että se, että selitetään asioita, sitten tämä atomi teki näin ja näin ja näin, ei ole se, mitä yleensä tietäisi puhutaan, vaan siis puhutaan ihan suoraan, niin kuin, käytetään matematiikkaa tai erilaisia laskelmia siinä, eli käytetään ihan numeroita ja käytetään symboleita ja kaikkea muita tämän tyyppisiä asioita, koska on todella typerää niin kuin kielellisesti selittää niitä. Niin, silloin voi tulla tämmöisiä tilanteita, että on silleen, että hei, miten joku asia voi olla ja ei olla samaan aikaan. Tämmöisiä käsitteellisiä hämmennyksiä. Mutta ristiriidoissahan on sitten se, että siinä jokin asia on kahta eri vastausta ilman, että se voisi olla. Tai se, et ikään kuin, mitä nyt menee niin vaikeaksi tällä. Ikään kuin periaatteessa vastauksena voidaan hyväksyä vain yksi vastaus, ja meidän kysymys tuottaa tilanteen, että meille tulee kaksi vastausta, ja vaikka me halutaan yksi vastaus. Ja sitten me ei oikein voida valita kummastakaan. Eli silloin se ongelma on joko siinä kysymyksessä, yleensä siinä kysymyksessä. Eli me päädytään siihen tilanteeseen, että me kysytään kysymys, joka aiheuttaa ristiriidan. Ja tämmöisissä luonnontieteellisissäkin jutuissa, niin et tulee joku, mä nyt puhun yleisellä tasolla, me ei ihan turha mennä yksityiskohtiin. Yksinkertaisesti vaan tilanne, missä joku on ja ei ole samaan aikaan. Niin silloin me yritetään miettiä, no tarkoittaako sä oikeasti sitä ja mitä me nyt tarkoitan tässä tilanteessa olemisella. Ja mitä me voitaisiin vaikka hahmottaa tämä sitten toisella tavalla. Tietenkin me tullaan myös jossain vaiheessa siihen, että meidän aivot ei kykene käsittelemään asiaa, eikä meidän kollektiivi kykene käsittelemään asiaa. Eli toisin sanoen meidän tutkimuslaitteet tai mikä tahansa muu apparaatti, ihan mikä tahansa, mikä ihmisen ulkopuolella antaa jo selkeän vastauksen, mutta me ei voida ymmärtää sitä vastausta tyyppisesti. Ja tämmöistä on tuntunut tapahtumaan aika usein luonnontieteen osalta. Ja sitten jos mä mietin yleisesti niin kuin logiikkaa ja tämmösiä, että niin kuin, miksi me sanotaan, että joku on ristiriitainen, tai että miksi me voidaan olla varmoja, että joku on absoluuttisesti juurikin näin. Eli että koska meidän muodostama tämmönen, sanoisiko sitä nyt peliksi tai ei, tai säännöstöksi,
Mutta kuitenkin meidän muodostamat logiikan säännökset on absoluuttisia. Ja meneekö vähän liian syvälle. Mä en ole hyvä puhua tästä asiasta, tästä pitäisi puhua joku miljoonan tieteilijän kollektiivi mieluummin. Mutta mennään syvälle siihen, että miksi logiikka on totta tai ei, niin pitääkö joku tämmönen paikkansa sen takia, että me ollaan luodattu tämä säännöstö. Ja tietyllä tavalla mä sanoisin, että kyllä, riippuen kuinka helppo se on ymmärtää, kuinka helppo kysymys tai kuinka monimutkainen tai kuinka vaikea kysymys. Mutta mun mielestä, jos me tehdään säännöstö, jonka perusteella asiat toimii, ja se säännöstö nyt voisi olla tässä esimerkiksi logiikka, eli me laajennetaan sitä säännöstöä koko ajan, mutta me pysytään kärryillä siitä säännöstöstä, koska meillä on logiikan tutkijoiden kollektiivi, jotka pitää huolta, että se säännöstö pysyy kasassa. Eli siitä lähtien, kun Aristoteles on muodostanut jotain, että hei, me voitaisiin miettiä tämmöistä logiikkaa, tässä on tämmöisiä juttuja. Sitten joku toinen tyyppi on, wow, toi Aristoteles on ihan vitu fiksu tyyppi. Tämähän olisi kiva, jos tätä sovellettaisiin tätä ja tähän ja tähän asiaan. Hei, muuten. Mun tulikin mieleen, mitä sitten jos meillä olisi tämmöinen logiikan osalla? Ja sitten se laajenee sitä mukaan. Niin, mun mielestä meidän on turha keskustella siitä, että onko luodun säännöstö oikeassa, kun se on oikeassa. Tietenkin tuolla sisäistä keskustelua siitä, että jos siellä tulee jotain ongelmia, niin ihan siinä onkin. Mutta sen yhtään sopivuus, korrespondenssi todellisuuden kanssa on sitten vähän vaikeampi asia, koska jos me puhutaan nyt logiikasta, jonka säännöstö kuitenkin perustuu siihen, että me luodaan sitä säännöstöä, me voidaan ottaa aina näissä asioissa voi miettiä, että miten me luodaan säännöstöä. Käytetään meidän aivoja. Ja sitten myös sitä kollektiivia ja se, että se on tietyllä tavalla kumulatiivisesti, että kun on aiemmin tehnyt jotain ja me rakennetaan sen aiemmin tehdyn päälle, ellei se aiemmin tehty ole jotain ihan hirveätä paskaa, jolla me heitään se vittuun ja tehdään joku uusi tilalle, uusi peruste, joka päälle taas me rakennetaan. Niin. Ja siis nämä on niitä asioita, mitä siinä voidaan miettiä, että hei, tähän tämä perustuu, meidän aivot, kumulatiivinen kertymä, perusta, paradigma, mitä ikinä. Mutta sitten se korrespondenssi siinä mielessä, että miten tämä oikea maailma tottelee sitä. Ja logiikassahan me voidaan todeta, tai logiikassahan on tiettyjä asioita myös, että mitä oikeastaan on oikean maailmankin sovellutuksia. Esimerkiksi nimenomaan vaikkapa tekoälyyn liittyvät asiat tai tietotekniikkaan yleisesti on asioita, joiden kautta jossa voidaan hyödyntää logiikkaa. Ja mun osaamisalue ei ole mikään maailman vahvin siinä, että mitä logiikkaa hyödyntää tänä päivänä tekoälyssä ja muussa. Mä vaan tiedän tän, että logiikkaa hyödyntää tietotekniikassa ja on tiettyjä asioita, mitä siinä käytetään. Erityisesti, koska meillä on 0 ja 1, niin logiikasta löytyy aika paljon erilaisia kulkureittejä just tämän takia, että kun on, joko asia on tai ei ole, niin se on hyvin hyvää leikkimaistoa logiikan säännöstölle toimia ja saada aikaan asioita. Mutta sitten se, että jos kysymyksenä on vähän niin kuin, että hienoinen puhut tuopin sisällä, jos kysymyksenä on vähän niin kuin se, että voiko maailmassa joku asia olla ja ei olla, niin nämä on semmoisia kysymyksiä, että mä en ole aina ihan varma, että onko mun ihan vitun turha niin kuin miettiä tätä mun aivoilla tietyllä tavalla. Siis se, että koska luonnon ei tarvi noudattaa sitä potentiaalia, mitä me pystyn ajatella. Siis jos mä en pysty ajatella asiaa näin, niin se ei tarkoita, että eikö asia voisi olla niin. Mä aina itse jotenkin suhtaudun näihin kysymykseen sellaisena, että mä näen ihmisten aivot rajallisena vastausten löytämiseen, jonka takia mä totean, että jos meidän päättely ei voi ymmärtää tätä asiaa, niin se ei tarkoita sitä, että eikö se voi olla olemassa. Tietenkin nämä päättelyasteet mun mielestä menee eri tasoilla, eli mä en luota siihen, että mä pystyisin yksilönä päättelemään kaikista pätevimmin tätä asiaa. Mä koen, että joku kollektiivi pystyy kaikista pätevimmin päättelemään tätä asiaa. Ja mä näen kollektiivin tämmöisen, että se ei ole vaan tiettynä aikakautena, vaan se on koko ihmiskunnan läpi koko ihmiskunnan historian. Eli tällöin mä vaikka ajattelen, että hei, meillä on vaikka logiikkaan liittyvä tutkimus siitä lähtien, kun
sitä on alettu harrastamaan, ja siihen liittyvät kelat ja muut, niin se kokonaisuus antaa meille parhaimman mahdollisen vastauksen. Jolle vaaditaan tyyppiä, joka käy kolmikin historia ja kaikki muut asiat, ja antaa sen vastauksen sieltä. Jos meillä saa vaiheessa joku tekoäly, joka pystyy niin kuin menemään silleen kaikki mahdolliset asiat, ja tuottaa sitten meidän kielelle niin silleen, että hei, asia muuten on näin, että logiikan mukaan ei voi olla asia olla ja ei olla samaan aikaan tai tällaista. Tietenkin mä luulen, että tämä on ehkä tosiaan vähän syvällisempi kysymys kuin silleen, että voiko asia olla ja ei olla samaan aikaan, koska siihen liittyy se hyvin vahva määritelmä siitä, mitä me tarkoitetaan tarkemmin olemassa olevaa. Mä yritän miettiä, että voisimme jotenkin järkevästi tuoda esille jonkun selkeän olemassaolevuuden kriteerin tai joku tämmöisen, että no jos siinä on yksikin atomi, niin sitten se on olemassa. Ei, jokin tuntuu todella tyhmältä vastaukselta tähän. Ja tietenkin me ihmiset ei voida mun mielestä oikeastaan toimia ristiriitaisesti. Me käytetään sitä sanaa, että joku toimii ristiriitaisesti, mutta se mun mielestä enemmän tarkoittaa aina sitä, että se ihminen joko itse tajua, että mitä se tekee, tai se tajua sen taustalla olevia motiiveja esimerkiksi. Et joku vaikka ei millään tavalla halua olla tietynlainen ihminen, ja sitten joku huomaa, että hei, mutta sä just oot nyt tällä hetkellä tietynlainen ihminen. Niin siinä on vaan sitten se, että joo, se toimii vastoin sen ajatuksia, ideamaailmaa tai arvoja tai jotain muuta vastaan, mutta se johtuu sen tiedon puutteesta, ja käytännössä sen kautta se toimii niin. Mä en sinällään näe siis semmoista samantyyppisen ristiriitana, kun että jos me muodostetaan joku ehdotus siitä, että joku asia on ja ei ole samaan aikaan. Mä näen sen paljon vahvempana kantana. Tietenkin jos mennään johonkin maastoon, että joku on vähän ristiriitainen, joku on hyvin paljon ristiriitainen, niin sit mä en osaa sanoa yhtään mitään, mä menen ihan liian sekaisin mun ajatuksessani. Lähinnä sen takia, että mä jotenkin itse, siis nämä on tämmöisiä asioita, että me voidaan käyttää meidän omassa kielessä, puhua ristiriidasta tämmöisestä. Mut nyt niin kun mä yritän tarkoituksella, mä selitän tätä sen takia tässä alussa, että mä yritän tarkoituksella puhua hyvin tiukasti ristiriidasta, miettimättä ollenkaan, että niin kuin mitä me käytetään normaalissa kielessä ristiriitaa, se ei millään tavalla periaatteessa riity. Et ihan oikeeta ristiriitoa, että joku asia on ja ei ole samaan aikaan. Mä yritän myös miettiä, että voisiko olla joku muukin tapa selittää ristiriitoa, vaan huono selittää sanoja. Mä en halua luontata Wikipediassa, koska AMAssa mun pitää aina vastata lonkalta näihin. Pitää siitä kiinni, koska muuten mä käytän aivan liian aikaa näiden videoiden tekemiseen. Mä liikun tuolla netissä joku 6 tuntia ja sillä vittu, mä oon enää mä sekaisin, kun mä katson tätä asiaa läpi. Ja, niin sen takia. Koska mä yritän miettiä jotain, että voi olla yksi väite, joka on... yleensä se on kyllä, että 2 väitettä tuottaa jonkunnäköisessä yhteydessä 2 erilaista, täysin erilaista vastausta, tai vastakohtaista vastausta. Olisiko se just nimenomaan, että on yksi väite, joka tuottaa... jos mä sanon, ei se ole mahdollista. Joo, eli tämähän se on, mikä mä ristiriidassa mietin. Että jos väitetään, että vaikka, että mun kädessä on silmaa sit, niin siinä ei voi olla minkäännäköistä ristiriitoa siinä itse väitteessä. Nyt me ei puhuta käytännössä mitenkään eikä muuten. Toki voisi pysyä sit korrespondenssista, jos joku sanoo, no mutta sit voidaan sanoa, että se on väärin. Eli jos nyt paperin lukee, että Juha pitää silmälasia kädessä, kellon aikaa, bla bla bla, niin nyt jos joku on silleen, no, se nostaa päässä, paperista katsoo Juha ja Juholla on silmälasit kädessä. No silloin tämä väite pitää paikkansa. Sitten jos se nostaa päässä paperista silleen, että mulla ei ole niitä kädessä, niin se on se, että tämä ei pidä paikkansa. Sitten saa ristiriidan, niin se vaatii 2 väitettä. Se vaatii sen, että siinä paperilla lukee, Juho pitää silmälaseja kädessä. Ja sit siinä lukee, Juho ei pidä silmälaseja kädessä. Niin kun katsoo paperissa sillä niin kuin... Tai sit siinä lukee, että... Tai sit voisi muodostaa semmosia ihan niin kuin absurdeja väittämiä, että... Se, että Juho pitää silmälaseja kädessään, tarkoittaa sitä, että Juho ei pidä silmälaseja kädessä tyyppisiä.
Et, mä en ole erityisesti ristiriinan filosofiaan perehtynyt, mutta tämä on semmoinen asia, mikä mulle tulee mieleen ja mikä mun mielestä on kiinnostava ajatus, eli ristiriitojen muodostaminen väitteiden kautta. Ja ne on, ne mun mielestä ainakin mun pään sisällä on just tällaista tyyliä. Eli ne on jonkunnäköisiä omituisia väitteitä tai kysymyksiä. Ne on tarkoituksella muodostettu sellaisiksi, että ne, tai ne on ehkä tarkoituksella tai tarkoituksettomasti, mutta aina kun ne muodostetaan, niin se muodostustapa tekee sen ristiriinan siinä. Itenkin myös se, että me sanotaan jotain ristiriinaksi. Ja tämä on ehkä se asia siinä, että jos luonnossa tapahtuu jotakin, niin se, minkälainen viitekehys me muodostetaan sen ympärille, siis miksi mä käytän niin paljon sanaa viitekehys? Se on varmaan, kun mä yritän vaan puhua sillä, että mä en mieti valmiiksi, mä puhun, niin se tuottaa näitä tilanteita. Joka tapauksessa luonnossa joku ilmiö tai joku asia tai mikä tahansa muu, niin vasta siinä vaiheessa, kun me katsotaan sitä ilmiötä, havaitaan, mä olen se, miten toi voi olla noin, koska jos toi on tota ja tota, niin ei tää ole mahdollista. Eli me muodostetaan se ristiriita, me kategorisoidaan se ristiriidaksi meidän pään sisällä, koska me muodostetaan. Eli tässä mun tulee semmoinen vähän fiilis, että ristiriitoja ei ole olemassa muuna asiana kuin semmoisena, että miten me muodostetaan niitä. Ja ristiriitoja on myös olemassa niissä tilanteissa, missä meillä on puutteellinen informaatio. Me puuttuu tietoa asiasta. Eli kun mä käytin aikaisemmin arkista esimerkkiä siitä, että joku ihminen käyttäytyy ristiriitaisesti, niin kuin vertaan sen omiin arvoihin ja muihin, niin se syy on melkein aina se, että se ei ole tietoinen siitä, että se toimii ristiriitaisesti, se ei havaitse omaa toimintaansa, tai sitten se ei ole tietoinen niistä omista oikeista motivaatioistaan. Eli se on väärässä käsityksessä itsestään, jonka takia se toimii väärin. Ei ristiriitaisesti, vaan väärin. Me käytetään puhekielestä tietenkin ristiriitaa, mutta edelleenkin mä pyrin puhumaan hyvin tiukasti tästä ristiriitaisesta käsitteenä. Ja sitten jos me palataan vielä logiikkaan, niin itse asiassa tämä on itse asiassa aika hyvä puhua, ehkä puhutaan mieluummin peleistä, puhutaan säännöstöstä. Ja nyt mä pelinä, peli on hyvä sana siis siinä, että me yleensä tajutaan, että hei, siinä on voittaja, häviä ja siinä on säännöt ja muuta. Eli niin on pelilogiikka on itse asiassa oma aihealueensa. Toivottavasti muistan oikein, kyllä se mun mielestä kutsutaan pelilogiikassa. Vai se, oliko se game theory? Joo, peliteoria. Pelilogiikka vai peliteoria? Joka tapauksessa, niin se on ihan hyvä, koska siinähän on niin, että kun on säännöstö ja se säännöstö voi tuottaa ristiriitoja. Ja tietyissä tapauksissa se voi tarkoittaa sitä, että säännöstö on huono. Tai säännöstö on semmoinen, että sinä et tajuttu, että se luo ristiriitoja. Ja mä yritän nyt miettiä, mulle nyt ihan heti tuu mieleen urheilusta. Mä yritän miettiä, että onko jotain tämmöisiä koripalloa, mitä tahansa muuta, jossa joku tilanne voi aiheuttaa joidenkin sääntöjen ristiriitaisuuden. Että jos menee niin kuin asiat päällekkäin tietyllä tavalla. Mutta käsittääkseni, ei nyt, mulla ei ainakaan tule yhtäkään tämmöistä mieleen, mutta me puhutaan kuitenkin koko maailman urheilusta ja kaikista mahdollisista tilanteista, ja mä en ole mikään urheiluekspertti, niin varmaan voi olla. Mutta mun oma näkemys on se, että jos pelissä on täydelliset säännöt, niin siinä ei synny ristiriitoja. Ja mikäli syntyy ristiriitoja, niin se on semmoinen tilanne, missä se säännöstö on aina väärässä. Mä teen aika rohkeita väitteitä, mutta ihan vaan sen takia, ja mä korostan, että mä voin hyvinkin olla väärässä tässä. Mutta mun on vaikea kuvitella, että toimivassa pelissä olisi sääntöjä, joissa voisi muodostua ristiriitoja. Mä yritän miettiä, että onko sitten mahdollisesti tilanteita, missä on pakko muodostua ristiriitoja, että ne tilanteet voidaan, koska niitä tilanteita tulee tapahtumaan tyylisesti. En tiedä. Ja siinäkin tilanteessa, että joku ristiriita tulisi, jos mä lähden tästä liikkeelle silleen, että on voittaja, tai on vastustaja, kaksi vastustajaa, ja sitten siitä voi tulla lopputilanne, missä toinen puoli voittaa tai häviää. Niin, jos se säännöllä on aina merkitystä silleen, niin kuin, että kumpi saa osavoiton tai voittaa kokonaan.
Niin mikäli tämmönen ristiriita olisi pakollinen. Voisiko olla peli, jos ristiriita olisi pakollinen? Mun on vieläkin jotenkin vaikea saada tätä päätä tänne ympärille. Koska peleissä aina pystytään tekemään se, että joku asia aina on kyllä tai ei. Siis pallo joko on maalissa tai se ei ole maalissa. Peli loppuu tai se ei lopu. Eli pelissä on joku tietty aika. Peli alkaa tästä pisteestä ja peli loppuu tähän pisteeseen tyyppisesti. Mulla tosi siis aina tulkinnanvaraiset asiat liittyy vain meidän havaintoihin. Siis siihen, että menikö se pallo nyt maalin sisälle vai oliko se just niin kuin siis sillä, että jos on joku linjatuomari, niin ei se nyt voi nähdä sillä atomin tarkkuudella, että missä kohtaa se osuu siihen. Että semmosia tulkintaan liittyviä asioita meillä on. Mutta siinäkään pallo ei ikään kuin ole maalissa tai ulkopuolella samaan aikaan, vaan se on vain jompaa kumpaa, koska siinä on selkeä raja. Että sitten kun se menee tämän rajan yli, niin sitten se on siellä. Ja se voidaan sopia, mikä se raja on. Ja sehän nyt on se oleellinen pointti. Tässä ei tule edes mitään hiekkakasa-ongelmaa sille, että otat yhden jyvän, niin milloin se on enää hiekkakasa, vaan se sovitaan vaan, että niinku, mikä yleensä ei sovita lautamien tarkkuudella, sovitaan, että hei, jos se on maaliviiva osuu tai muuta, niin sitten se on sisällä. Mikä tahansa peli se olisiko? Tai sitten, että meillä on tietyn verran pelaajia. Kummassakin joukkueessa on vaikka, mä nyt heitän vaan päästä, 8 pelaajaa. 8 pelaajaa. Meillä ei ole mitään puolikkaita pelaajia, meidän puolikkaita ihmisiä siinä. Tai puolikkaita olentoja, riippuen mikä peli on. Ja periaatteessa sanottakaan vielä se, että se on sellainen asia, jossa näitä voidaan konstruktuoida vaikka liittymään evoluutioon. Eli voidaan luoda evoluutiomalleja, joiden kautta pyritään selvittämään, että millä perusteella joku asia toimii. Pystytään vaikka ymmärtämään, että miksi joku tietty laji tässä tietyssä tilanteessa, näillä säännöillä, tässä ympäristössä muuten, tulee voittamaan tämän toisen tyyppisiä asioita. Ja siis, mä en tiedä, onko tämä oli jossain vaiheessa tämmöinen pöhinen juttu tieteessä, sillä, että wow, selitetään pelinä kaikkia asioita. Siis kyllähän se siis onkin, että vieläkin, koska se on ihan legittiä tavaraa. Se ei ole mikään semmoinen niin kuin täysin ilmaista teemattu juttu. Ja näiden skenaarien kautta voidaan niin paljon ymmärtää tiettyjä asioita ja ratkaista ongelmia. Esimerkiksi tämä just tämä, onko se niin kuin, ja puhutaan vangin dilemmasta ja tämän tyyppisestä. Siis semmoisista, missä tulee isoksi ongelmaksi se, että oman edun tavoittelu on niin kuin huonompaa itselleen. Ja voidaan hahmottaa tämmöisiä tilanteita, missä me luodaan toimintaympäristö, missä kaikki häviää. Tyylisiä asioita. Tai sitten käsite nollasumma peliä ja niin edespäin ja niin edespäin. Mutta joo, kun mä jumppaan tätä asiaa, niin mä en ainakaan itse saa. Mä veikkaan, että on semmoinen asia varmasti, että joku voi olla se, ahaa, tiesit Viuho, että tästä on keskusteltu näin pitkään tässä eräässä artikkelissa. Ja tuossa on lisätietoja tai että mun pitäisi parrata tätä jonkun toisen tyypin kanssa vähän niin kuin, että hei, mitäs nyt? Mutta olisiko mulla jotain enempää sanottavaa ristiriidasta? Ei. Mä muodostan hyvin rohkeasti sen vahvan kannan, että ristiriitoja ei ole olemassa muuta kuin meidän pään sisällä. Ja ehkä mä yritän tarkentaa vielä kantaa sillä, että ristiriitoja ei ole olemassa missään muussa kuin siinä, miten me muotoillaan väitteitämme tiedon puutteessa ja tämän tyyppisissä asioissa. Ja logiikassa sitten taas tai logiikassa tai muissa vastaavissa asioissa, jotka ei ole mitään niin kuin materiaalista, ne on semmoista vähän niin kuin meidän omaa säännöstöä, mitä me luodaan, niin siinä tulee ristiriita, jos me tehdään huonoja säännöstöjä. Jos me tehdään säännöstöjä, joka johtaa semmoisiin tilanteisiin, mistä tulee ristiriita, niin niissä säännöstöissä on ongelma. Mutta sitten, ja sitten tämä pätee myös siihen, että kun me havaitaan asioita, jos me muodostetaan tiettyjä säännöstöjä, ja me laitetaan ne havainnot niiden läpi, ja se aiheuttaa ristiriidan, niin siinäkin tilanteessa mä väittäisin, että meidän säännöstössä on ongelma. Ja sitten vielä vikana asiana se, että no itse asiassa tämä on pitkä asia, että vaatiiko havainto, että me ymmärretään sitä, joka on aika iso. Jos mä voin havainnollistaa tätä nopeasti kaikille, niin tämä on vähän se, että jos me kuvitellaan tiedettä mustana laatikkona,
ja sieltä tulee vaan paperilappu, jos lukee. Me kysytään siltä asiaa, ja sieltä tulee paperilappu, jos lukee vaan vastaus. Ei mitään selityksiä, mutta me tiedetään, että musta laatikko on aina 100% oikeassa, ja sieltä tulee vaan vastaus. Niin me voidaan ymmärtää, että tässä on jonkunlaista problematiikkaa tässä asian suhteen. Eli just tämä, että jos me voidaan havaita tieteessä asiat, me ei voida millään tavalla selittää tai ymmärtää sitä asiaa, niin se on oletettavasti aika monelle semmoinen, tämä tuntuu ongelmalta. No kyllä, se on ongelma. Tai kysymys voi olla myös, onko se ongelma? Ei välttämättä. Niin just tämä, että jos me nyt oikeasti nähdään joku selkeä ristiriita jossakin, havaitaan luonnontieteessä, atomiliikkeessä, mitä tahansa tämän tyyppisiä asioita, niin mun mielestä se on, pitäisi olla aina merkki siitä, että me ei ymmärretä sitä. Ja niinhän on ollutkin, että joitakin asioita on ymmärretty. Ne on vaikuttanut ihan mahdottomalta ristiriidalta, mitä ei vaan niin kuin, sillä pitää. Mutta sitten se on osattu selittää tai osattu oikeastaan pukea sitten semmoiseksi asiaan, että me ymmärretään. Ai, itse asiassa ei takaa niin ristiriitosta tyylisesti. ja tietenkin niin semmoinen tuli myös mieleen tässä, että just tämä mistä asiaa katsotaan. Eli varsinkin fysiikassa, suhteellisuusteoriaan, kaikkea tämän tyyppisiin liittyviin asioihin, niin sillä on aina merkitystä, että mistä kohtaa sä osatat sen kysyä. Niin, itse asiassa tämä voisi olla semmoinen, mistä olisi voinut käsitellä myös. Siis tämmöinen relativismi just siinä, niin kuin suhteellisuus just siinä, että mistä kohtaa me muodostetaan niitä väitteitä käytännössä. Koska vastaus on ihan erilainen. Mut voisiko siinä olla risti? Mun aivot on ihan liian ylikuormittuneita tästä ajattelusta. Mä veikkaan, että mä menen vaan ihan sekaisin, jos mä alan miettiä tätä asiaa tältä kannalta. Mut joo, siis se on ehkä semmoinen maasto, mihin mä en nyt ajatuksissa mennyt kauhean paljon. Sieltä voisi ehkä löytyä jotain. Ehkä mä voin tehdä jossain vaiheessa video siitä. Nyt musta tuntuu, että mulla menee vaan ihan myös tää mun ajatuskulku tässä. Mutta ehkä tämä vastaa sun kysymykseen tästä ristiriidasta näin niin kuin yleisellä tasolla. Ja mä yritin itse nyt sparrata aihetta. En tiedä, kuinka hyvin sparrasin aihetta pääni sisällä. Jotkut nauttii siitä, kun mä sparran pääni sisällä asioita. En tiedä miksi. Ehkä se on hyvä semmoinen tapa ulkoistaa oman ajattelusella. Mitäs toi ristiriita toimii? Heitäs pallo Juholle. Sitten mä oon siinä silleen puoli tuntia siellä. Ristiriita. Ja sit se voi olla silleen, okei, niin tuollaista ja tuollaista, okei, no niin, mä voin mennä vaan niinku pelaa vähän bäfää ja joo, ei. En mä niin hyvä varmaan ajatusparoja. Mut joo, ristiriita.